Kiitoksia, että sain tulla kertomaan meidän toiminnasta. Pyydän heti anteeksi, että mulla on tässä 32 diaa ja esinnyn ennen lounasta. Tiedän kuinka haastava tilanne tämä on, mutta koitetaan pysyä aikataulussa. Täältä mennään vissiin eteenpäin. Tuossa edellisessä puheenvuorossa, mielenkiintoisessa puheenvuorossa kerrottiin, kuinka Pohjanmaalla yritettiin keskinkertaista jälleen kerran. Me on kanssa yritetty Raisiossa jotain ja koitan sitä nyt tässä hieman avata. Tuohon aikaisempaan professorin puheenvuoroon verrattuna, niin tämä ei ole ihan yhtä akateeminen. Ehkä tämä meidän esitys, mutta ehkä toivottavasti saatte siitä jotain. Koitan hieman avata niitä keskeisiä periaatteita, jotka on tähän listattu, miten me on Raisiossa perhepalveluita, lapsiperheiden palveluita uudistettu tässä viimeisen 4 vuoden aikana. Ja hieman niin kuin siihen samaan meidän niin kuin asiakkaiden asemaan on tässä viime aikoina joutunut asettumaan. Me asutaan semmoisessa vanhassa omakotitalossa ja viime ajat meillä on ollut hieman semmoista viemäriongelmaa. En tiedä, kiinnostaako tämä teitä, mutta olen oppinut siinä sen, että naisilla on selkeästi parempi tämmöinen hyvinvointitiedon lukutaito. Mun vaimon kanssa käyty tässä nyt viime vuodet keskustelua siitä, että pitäisikö puita kaataa meidän tontilta, ja nyt näyttää, että olisi pitänyt. Hän on ollut selkeästi sitä mieltä, terveisiä vaan kotiin. Ja ne puut on ilmeisesti jollain tavalla tukkinut niitä vanhoja viemäreitä, ja mä oon nyt tässä koittanut viime päivät saada sinne sitten ammattilaisia paikalle, jotka tämän meidän hieman kiusallisen ongelman sitten selvittäisi. Ja se on ollut aika haastavaa. Nykyiset viemärifirmat lupaa kaikenlaisia hienoja viemärikuvauksia tai kokonaissuunnitelmia, joista mä en oikein ymmärrä mitään. Mä vaan toivoisin, että joku tulisi ja tyhjentäisi sen välikaivon. Täällä on muutamia miehiäkin paikalla. En tiedä, miten teillä, onko teillä ihan omat hiustenhoitotuotteet, mutta itse käytän vaimoni samppoita. Ja joka ilta mä törmään tähän samaan ongelmaan, että minkä pirun takia ne ei ole kirjoittanut siihen samppoa purkkiin, että tässä on tukanpesuainetta ja mahdollisimman isolla. Sen sijaan siellä on kaikenlaista muuta ranskankielistä tekstiä, joista en ymmärrä sen enempää, mutta ei siinä vielä kaikki, ne hoitoainepurkit on aivan samannäköisiä. Me tullaan kyllä pikkuhiljaa sitten tähän asiaankin. Mutta en niin kuin usko, että nämä samppovalmistajat on pahimmasta päästä. Kyllä me ollaan sosiaalialalla vielä pahempia. Pyydän anteeksi, jos täällä on paikalla Pieksämäen kaupungin edustajia. Tämä on heidän aikuissosiaalityön nettisivuilta. Mutta että samaan aikaan, kun on tätä lukenut, niin kiitän luojaan, että muutin aikoinaan niin Pieksämältä pois. Nyt hieman syrjäytyneenä keski-ikäisenä miehenä, niin voisi olla hieman hankala löytää sitä palvelua sitten halutessaan ton tekstin joukosta. Tähän me niin kuin ensimmäisenä lähdettiin sitten Raisios puuttumaan. Me tajuttiin, että kyllä se nyt vaan on niin, että aika hankalaan löytää sitä palvelua, vaikka toista kuvitellaan. Ja sitten me tehtiin tämmöinen hieno innovaatio. ATK-nörteiltä kesti 10 minuuttia laittaa tämä sinne meidän nettisivuille, ja nyt tätä pyydä apua-nappia voi painaa sitten kuka vaan kuntalainen haluaa ja kysyä neuvoa. Ja me sitten laitettiin siihen vielä tuommoinen törkeä palvelulupaus, että seuraavana arkipäivänä sitten saa. Suuri este tällä oli se, että meidän omat työntekijät
täälläkin oli noin 60% taisi olla sote-puolelta, niin he sanoi saman tien, että ei tule onnistumaan. Et töitä on niin paljon, ei onnistu. Sitten kun tämä vaan otettiin käyttöön, niin huomasi, että no ei sieltä nyt niin hirveästi tule. Ja se on samantyyppistä neuvontatyötä, mitä noin muutenkin. Kyllä sieltä sitten tulee aika paljon myös semmoista, joka ei ehkä ihan asiaan kuulu, palautet perjantai-iltaisin, mutta että onpahan sitten paikka purkautua sillekin. Mutta tämä on nyt otettu viimeksi, hieman sitä kattelin, niin noin 20 muussa kunnassa nyt sen jälkeen käyttöön myös. 13-vuotias teinityttäreni niin pitää, paitsi nyt viimeisimpänä tämän viemäri sotkun jälkeen, niin yhtä nolona melkein tätä, että ne isänsä käy näyttämässä itse piirtämiä strategiakuvia tällä julkisesti, ja nyt tämä näyttää menevän vielä jonnekin nettijakeluun. Mä piirsin meidän strategian tällaiseksi niin kuin mukailuksi sotahistorian kuviksi, ja se johtuu siitä, että kyllästyin lukemaan näitä kunnallisia strategiajargoneita. Mulla ei ole kyllä mitään vastaan keskisuomalaisia kuntia, mutta tämä on taas yhden keskisuomalaisen kunnan strategiasta. Ja mua ei helpota tässä yhtään se, mä oon kyllä niin kuin tottunut tähän, koska mä oon lukiossa lukenut pitkän fysiikan. Ja silloin mä ihmettelin sitä, että 3 vuotta laskin kondensaattorin erilaisia varauksia, mutta mä en edelleenkään tiedä, mikä se kondensaattori on. Mutta siinä on hieman jotain samaa. Mutta jos mennään tuohon meidän strategiaan, joka sitten näyttää tältä, niin kuvaa sitä tilaa, joka aika monessa kunnassa meilläkin vielä 4 vuotta sitten oli sote-palveluissa. Eli meillä on tuolla työntekijät kuvattu tuonne keskiaikaisen muurin linnoituksen harjalle, josta he sitten jousipyssyillä tai muilla pienillä aseilla yrittää estää näitä asiakkaita, jotka täältä laajoilta aroilta saapuu apua saamaan, niin koittaa estää heitä sitten pääsemästä tuonne kalliisiin erikoissairaanhoidon tai lastensuojelun palveluiden piiriin. Ja niin kuin me tiedetään keskiaikaisista linnoituksista, niin ne ei ole ollut hirvittävän niin kuin kestävä sanoen puolustusstrategia. Asiakkaat on niin kuin sillä lailla pirun ovelia, että he keksii sitten erilaisia tapoja murtaa niitä muureja tai piirittämällä sitten näännyttää nämä työntekijät tänne muurien sisään. Tällä tavalla me kuvattiin 4 vuotta sitten se meidän niin kuin tilannekuva. Ja ihme kyllä se niin kuin koitti jollain tavalla perustuntumalla ihan niin kuin mielekkääksi. No tässä on nyt uskottavuuden vuoksi muutama ihan THL:n käppyrä. Se näytti se linnoitus niin kuin asiakkaiden kannalta tältä. Eli esimerkiksi nuorisopsykiatrian hoitokäynnit oli vuosia kasvanut, samoin lastensuojelus kodin ulkopuolelle sijoitetut. Ja tämä oli sitten ilmeisesti valtakunnassa aika yleinen tilanne. Tiedättekö, kuinka paljon mankeleita myytiin viime vuonna? Villejä arvauksia. No mä voin kertoa, mä seuraan niitä tilastoja todella tarkkaan. Niitä myytiin 200 noin. 90-luvulla niitä myytiin vielä 20 000 Suomessa. Eli tässä on tapahtunut merkittävä kulttuurillinen muutos. Ja kun mä meidän omille porukoille tämän niin kuin vertauskuvan esitin, niin ja sanoin, että mä en ole koskaan tätä mankelointia ymmärtänyt. Täällä on varmaan osa mankeloi lakanansa. Ymmärrän senkin. Mutta sitten meillä neuvolan perhetyöntekijä Martikaisen Pirjo sitten oli vähän happaman näköinen. Mä kysyin, että no mikäs Pirjolla? Niin sanoin, no hän silittää lakanat. Tämä kertoo siitä, että meillä on aika paljon. Nyt liinavaatemaailma on selkeästi vapautunut. Enää ei tarvitse niin paljon mankeloida ilmeisesti lakanoita tai
jostain syystä ne pysyy sitten silempinä. Mutta sote-palveluissa meillä on edelleen hyvin paljon sen tyyppistä toimintaa, joka on kaukana itse siitä asiakkaan auttamisesta. Me tehdään erilaisia palveluprosesseja ja polkuja ja asiakkaan täytyy hakea lähetteitä ja erilaisia arviointeja ennen kuin hän pääsee lähellekään sitä palvelua. Eli ajatellaan jotenkin niin, että tämän täytyy mennä tämän prosessin mukaan, että sen väsyneen on parempi vaikka valvoa kuin nukkua ryppysillä lakanoilla. Nämä on näitä periaatteita, millä tavalla me palveluit kehitettiin, ja tässä yhteydessä me sitten laitettiin perhevalmentaja kirjastoon, että sen voi lainata sieltä. Että voi mennä samalla tavalla kuin lainaamaan dekkarin, niin pyytämään kirjastotädiltä, että saataisiko me perhetyöntekijä kotiin, että nyt ei jaksa. Tällainen mankelointi näkyy meillä sitten niissä ehkäisevissä perhepalveluissa sillä tavalla, että perheneuvolat meillä edusti silloin ehkä ainoita tahoa siinä osassa palveluita, ja siellä on tässä tämä punainen käppyrä on sitä niin kuin ehkäisevien perhepalveluiden asiakasmääriä, jotka oli jostain syystä niin kuin vaan laskenut. Jonot kyllä oli kasvanut, meillä oli yli vuoden jono perheneuvola. Tämä ei ole meidän perheneuvolasta, mutta saattaisi olla jostain muualtakin. Tämä on ihan oikea palaute siitä, miltä se asiakkaiden näkökulmasta sit näyttää, että sitä apua ei saa, kun vastaa ehkä sitten, kun on hieman myöhäistä. Nyt me on käännetty se jono meillä muun muassa perheneuvolassa toisin päin, että me otetaan heti asiakas sisään, kun se ottaa yhteyttä. Ja sillä me on saatu aikaan se ilmiö, että suurin osa niistä asiakkaista, kun ne saa sen oikea-aikaisesti sen palvelun, niin ei sitten jostain syystä tarvikaan niin paljon sitä palvelua. Eli tätä on selvitelty jo aiemmin. Eli se oikea-aikainen palvelu on vaikuttavampaa kuin se hieman myöhemmin tuleva ihan sama palvelu sitten näissä perhepalveluissa. Sitten jos olette käynyt piknikillä Suomenlinnassa, niin tämä meidän strategian seuraava vaihe kuvaa sitä. Eli me madallettiin niitä muureja asiakkaiden ja työntekijöiden välillä, mutta me rakennettiin ne muurit tällaiseen sakaramaiseen bastionilinnoituksen muotoon. Ajatus on se, että parannetaan noiden työryhmien välistä yhteistyötä, jotka on nyt taas täällä jousipyssien kanssa noissa linnoituksen sakaroissa, ja sitten kun asiakkaat täältä mereltä tulee, ne pahaa aavistamattomasti joutuu näiden työryhmien välisen ristitulen, jolloin me pystytään heitä paremmin auttamaan. Tässä on ihan niin kuin hyvä tarkoitus tästä muotokielestä huolimatta. Ja tähän liittyy se ajatus, että aika monella hyvin pitkälle koulutetulla erikoisasiantuntijalla sote-puolella on edelleen jotenkin epäselvää se, että mitä me tehdään. Tai ne meidän työskentely työpaikoilla on jollain tavalla muotoutunut vaan, että me tehdään sitä omaa siivuamme siitä asiasta. Meillä esimerkiksi, kun lähdettiin keskustelemaan noin 40 hengen porukassa, niin oli ihan itsestään selvä se, että vaikkapa perheneuvolan työntekijöitä ei hirveästi kosketa se, mitä lastensuojelussa tapahtuu. Tai lastensuojelu ei kiinnostanut se, mitä jossain hyvinvoinnin edistämisen puolella tapahtuu. Ja silloin me sitä ajateltiin, että meillä ei saa TED-Kennedyt työskennellä. Se liittyy siihen tarinaan, että 70-luvulla Tediä oltiin ajamassa demokraattisen puolueen presidenttiehdokkaaksi, ja siihen aikaan oli hyvin uudistuksellista, että hän antoi sitten pitkän TV-haastattelun omassa kartanon terassilla, ja kaikki meni todella hyvin. Hän oli komea ja kuuluisan suvun Vesa, hänestä oltiin tekemässä seuraavaa presidenttiä USA, mutta sitten haastattelun aikana toimittaja kysyi, että Mr. Kennedy, että minkä takia te pyritte presidentiksi. Ja sitten Ted jääty. Ja hän ei osannut vastata hetkeen mitään. Voitte katsoa tämän vaikka YouTubesta. Ja sitten hän alkoi semmoisen poliittisen jargonin, että on hyvin tärkeää sitä ja tätä. Ja tähän suli sitten Ted Kennedyn presidenttikampanja. Okei, mulla on 2 minuuttia aikaa. Tässä on se meidän suuri tehtävä, joka kuvaa sitä, että on paljon kivempi tulla töihin, kuin tietää, mitä tekee.
seuraava vaihe meillä oli tämmöinen mun armeijaikainen aluepuolustusmalli, jossa asiakkaat tulee nyt jostain syystä täältä idästä. Ja me annetaan niiden tulla. Me ei rakenneta mitään Mannerheim-linjastoa tuohon rajalle, vaan osa asiakkaista pääsee tänne Suonenjoen soisille metsämaille ja siellä lastensuojelun työntekijät saa työskennellä niiden asiakkaiden kanssa, joiden kanssa parhaiten osaa. Mutta samaan aikaan me tiputettiin sitten tänne tällaisia kaukopartiomiehiä katkaisemaan niitä uusia palvelutarpeita. Oletteko te yhtään vielä mukana? Mulla taitaa olla minuutti aikaa. Tässä on ihan käytännön kokeiluja. Yksi oli muun muassa se, että me pistettiin sähköiseen kalenterin palveluohjaajalle varaus, että päiväkodit voi pyytää hänet sinne vaikka seuraavana päivänä, kun he ei tiedä, mitä hän nyt tämän perheen kanssa tekee. Okei. Tähänkin liittyy ihan tarina, mutta ei taida olla siihen aikaa. Se liittyy enemmän siihen, että uskoisin, että enemmän kuin meidän pitäisi kiinnittää huomiota tämmöisiin ulkoisiin organisaatiotekijöihin, niihin on varmaan tosi tärkeää kiinnittää huomioon, mutta että aika vähälle on jäänyt se, että mitä ne yksittäiset sote-alan auttajat tekee, mikä se pystyvyysusko siellä näihin asioihin on. Tässä on nyt sitten niitä tuloksia, miljoonasäästöjä. Tässä on meidän kustannusrakenne siitä. Toi vaalea osa kuvaa sitä osaa, mikä meillä valuu ennen kodin ulkopuolelle sijoitettujen kustannuksiin. 2010 ja 2014 me muutettiin se kustannusrakenne sitten sillä tavalla, että noihin ehkäiseviin palveluihin kuluu nyt enemmän. Tätä me sitten aina kotona katsotaan. Ja ne euromäärät on aika suuria. Tuossa näkyy hieman noiden meidän näiden äskeisten kustannusten jakaumaa. Tässä näkyy kodin ulkopuolelle sijoitettujen lasten hoitopäiviä. On saatu niitä laskemaan. Ja mitä se tarkoittaa sit rahoissa, niin se on noin 1,7 miljoonaa. Verrataan muutaman vuoden takaisin tilanteeseen. Ja se meidän päättäjänä kiinnostaa, no mitä sen koko viivan alle jää. Sinnekin jää selkeästi vähemmän. Tuossa viitattiin aikaisemmissa esityksissä keskeisesti tähän johtamiseen, sen merkitykseen. Mä uskon, että se on hyvin, hyvin keskeinen. Rupean lopettelemaan, täällä on huolestuneita katseita. Mutta me on lanseerattu omassa toiminnassa tämmöinen muuttotalkoon johtaminen. Liittyen tuohon meidän vanhaan omakotitaloon, niin sote-alueella on hyvin samanlaista asennetta kuin mun kaverilla, joka työskentelee tämmöisten niin kuin betonipaalualalla. Kun me ostettiin se vanha omakotitalo, niin hän oli pirun huolissaan siitä, että se vajoaa saveen, koska sitä ei ole paalutettu. No sitten kun meille selvisi se, että eräänä saunailtana käytiin siellä alustassa kömpimässä, että tämähän on kalliolle perustettu. Sitten hän hetken mietti ja alkoi avautumaan siitä, että kuinka raadon säteily on hyvin vaarallista. Ja nyt mä pelkään sitä, että mitä nämä puujuuret tuo hänen mieleensä. Mutta sote-alalla on tämä samanlainen huolissaan olemisen kulttuuri. Kun me työskennellään ongelmia ja pulmien kanssa, niin kaikki näyttää aina todella uhkaavalta. Ja tällainen avoin viestintä, mihin tuossa Seinäjoella oltiin myös todettu sen merkitys, mä totesin tässä ihan eräänä päivänä, kun koitettiin keksiä tähän meidän viemäriongelmaan se ratkaisu, että miten me sitten hoidetaan ihan asialliset hommat, niin meidän 10-vuotias laittoi sitten mulle tekstarin siihen, että kysyin, että miten päivä meni, niin hän laittoi, että moi ihan hyvin, söin välipalaa, menen nyt kentälle potkimaan. En ole käynyt vielä köntsällä, mutta laitoin WhatsAppiin viestiä, kenelle voisin mennä, kun sä oot ne viemärit niillä puunjuurilla tukkinut. Eli tässä on jotain sellaista avointa viestintää ja tekemisen meininkiä, jota soisi tälle sote-alalle myös lisääntyvän. Ja kiitän mielenkiinnosta. Tämä on meidän seuraava strategiavaihe, mutta siinä ei ole ehkä aikaa. Se mukailee kuubalaista sissisodankäyntiä.
siitä ehkä kuulette sitten tulevaisuudessa. Kiitos.